No niin, morjesta vaan kaikille. Lahjoitusvideo olisi luvassa ja tällä kertaa lahjoituksen tekee Jani Veli 69. Käydään toi joukkue tosta vilkaisemassa. Ja joukkue näyttää tältä. Panarin, Backström, Pärisei, Voracek, Kessler, McKinnon, Toffoli, Getzlaf, Duclair, Hossa, Gilmore, Okposo. Hyökkäys näyttää kyllä hyvältä. Kaverilla näyttäisi olevan toi sama Movember Panarin mitä mulla. Muita mulla ei sit oo näistä. Sitten löytyy Ekblaadi puolustuksesta. Mulla on myös se. Sitten on Bobrovski maalissa. Scott Niedermayer, Suter, Klinkberg, Schattenkirk ja Ristolainen. Kyllä näyttää hyvältä. Todella hyvältä joukkueelta. On kyllä pakisto on kans kyllä niin kova, että huhhuh. Katsotaas. Varamaalivahtina on joku tämmönen Montpetit. Ei vissiin pahemmin oo käytössä. Mut juu, mennään katsomaan, että mitä sieltä meille on lahjoitettu. Siellä on. Oi. Faulk. Faulk ja Määttä. Ja Movember-kortteja vielä molemmat. Mulla on toi Faulkki ollut joskus aikaisemmin. Ja oli kyllä helvetin hyvä pakki. Myin sen silloin, kun siitä sai tota. Mitähän siitä? Olisiko mä saanut siitä joku 170-180 tonnia tai jotain? Niin se tuli joskus myytyä, mutta nyt saadaan Faulkki takaisin ja otan kyllä Faulkin ehdottomasti joukkueeseen. Ja toi Määttä menee sit Suomi-kokoonpanoon. Et mulla on noita eri tiimejä on tehnyt tonne, et millä aina välillä pelaille, niin Määttä menee sinne ja Faulkki tulee tohon niin sanottuun ykkösjoukkueeseen. Joo, ei mitään. Kiitoksia kovasti Jani Velille. Hyväksytään tarjous. Ja nyt mä joudunkin pohtia sitten, että kenet mä tiputan tuosta ykköskokoonpanosta. Oho! Määttäkin on 40 tonni kortti. Se on noussut sitten viime näkemään. Mulla joskus tää oli ja olisinko itse silloin just 30 tonnilla myynyt pois. Pois Olli Määtän. Se lähetetään kokoelmaa ja sitten etsitään se Faulkki, minne se nyt oikein meni. Siellä. No joo, Faulkkikin on 62 tonnin kortti, että aika iso tarjous. Tai toi lahjoitus siis. Tommonen 100 tonnin potti. Faulkki lähetetään kokoelmaan ja käyn sille marketista etsimässä Chicagon logon ja pistän sen sit joukkueeseen. Joo, ei mitään, nähdään myöhemmin. Morjens!